Huomenta. Ollaan lähdössä Haukiputalle. Putaan pyöreä korjaus. Mä olen aikaisemmin käynyt testaamassa siellä AJP PR7 pyörän. Ja sehän oli viime kesänä Haukiputalla, kävin sitä koittamassa ja oikein mukava pyörä oli se. Nyt on tullut uutuutena tämä 240 Enduro pyörä ilmajäähdytteinen, ja se on tosi kevyt, niin sovittiin, että saa sen nyt tässä testiin sitten muutamaksi päiväksi tähän kotioon ja käydään ajelemassa tuolla paikalliset tiet, niin voi verrata vähän tuohon KTM, että miltä se tuntuu tuommoinen kevyt pyörä siihen verrattuna. Putaalle päästy. Vaan katellaan, mistä me löydetään. Putaan pyörä ja korjaus. Ja se tästä kohta jostain löydy. Tuossahan se onkin. No niin, AJP. Semmonen pienin enduro-pyörä, moottoripyörä, kevaret pois lukien tietenkin. Ilman öljyjäähdytteen moottori ja kaasutin keihini kiihdyspumppuminen. 2023 vuonna aika tämmöistä yksinkertaista tekniikkaa vielä tulee tehtaalta pihalle. Ja moottorihan on käytännössä vastaava mitä oli CRF250L Hondassa silloin aikanaan. Ja luotettava mylly. Alustassa löytyy sitten ihan rempoja, jarrut ja sassi-iskareita ja valettua swingiä. Että alusta on niin kuin ihan sama mitä isommissa lajitovereissa. Pyörä painaa 100 kiloa ja syö erittäin vähän polttoainetta. Ja on semmoinen kaikille sopiva pyörä niin sanotusti. Että kokeneemmalle kuskille oikein hauska leikkikalu ja vasta alakajillekin myös semmoinen hyvä niin kuin silta sitten iso. Rallinaasta tuon nyt alla, että pääsee vähän kokeilemaan, että mitä se tuntuu. Ja siinä ei mitään elektroniikkaa kauheasti ole. Vilikut ja valot, startti, siinäpä se. Joo, piti kysyä, että onko ABS tai muuta, mutta ei oo. No. Silloin se on sellainen huoltovapaa niin sanotusti. Niin se on, pitkät huoltovälit ja sillä on ajateltu, että pääsee vaan ajeille, ettei tarvitse kauheasti. Matalaviritteinen moottorihan se on. Mitä tässä muuten on niin öljynvaihtovälit tai tuommoista? 3000 kilometriä suurin. 3000, no sillähän pääsee melkein kesän ajalle sitten ihan rauhassa. Kyllä, kyllä. Ihan rikaasti manuaalinen löytyy ja kylmäkäynnistyksessä nostetaan tuo imu tuonne ylös ja virtavehkeeseen. Tämä on niin hyvä ääni, että sä pystyy kyllä keskustelemaan hyvin. Hiljainen. Paljon kuuluu. Joo, tää on tämmönen niinku mukava makkarapaikka pyörä. Kyllä. Juttelemaankin tätä. Ja tietysti tämä on rekisteröity katukäyttöön tai liikennekäyttöön. Kyllä. Palhaiset makuutusmaksut on. Pieni moottori ja pieni teho. Mikäs tämä se hinta? Tää on automarollinen hinta. Tällä on siinä 7690. 7690. Niin. Joo. Ja tää asettuu sinne CRF300L. Joo. Aikalla on sammua hieman. Pyörä saatiin kotipihalle asti. Pysyikin. Pikkunen uudelleen sidonta piti tehdä tuossa matkan varrella, mutta muuten on tuo näytti pysyvä ihan hyvin kyydissä. Laitetaan purkamaan ja lähdetään ajelulle. Lumet on lähtenyt pahasti pois, että se on nyt on piikkirenkaat alla ja ei oikein pääse silleen niinku kovin pahasti tykittelemään nyt kun tiet ovat sulat. Pitää lähteä tonne metsään mikä näkyy tuolla noin, niin jos siellä olisi varjon puolella sen verran, että siellä olisi vielä lunta jäljellä. Thank you.
nyt löydettiin vähän lunta, niin voi ajella. Tässä heti huomasi tuossa pienelläkin ajelulla, niin yllättävän niinku hyvä jousitus on niinku tämmöiselle isommallekin kaverille. Että painoa siellä 100 kilon hujakoilla ja tosi hyvin ottaa jouset toimii tällaisellekin kaverille. Kevyeltähän tämä tuntuu tässä, kun en nyt vielä päässyt mitenkään kovin pitkälle vielä ajamaan, mutta huomaa sen keveyden siinä, että tämä ei niinku uppo niin helposti tänne hankeen kuin kotari. Mutta jatketaan ajelua ja fiilistelyä ja katsotaan mihin asti päästään. Mulla on semmonen kutina taas. Että me ollaan vielä jumissa tässä näin, mutta toivottavasti ei. Mennään katsomaan, että päästäänkö läpi tästä. Joo. Tämä se on aina näin keväällä haaste, että onneksi lumi on pehmeä ja sen takia tässä kaadutaankin. Älä jänes pelkä. Ei minä tullut syömään sinua. Joo. Mä lähden pois, niin saat hyppiä ihan rauhassa. Kun et tuu omenapuita syömään, se on tärkeä. Sitä mä en jaksa enää 5 kertaa istuttaa. No ei tarvitse kuunnella palautetta, se oli positiivinen palaute. Ihan ei voi sanoa, että iskareista niin voisi ulos mitata kaiken potentiaali. Nämä tuntuu tosi hyviltä niin kuin tässä maastossa, mutta tosiaan vauhtiahan tässä ei ihan järkyttävän paljon saa. Että tämä pitää varmaan sitten kesällä vielä käydä koittamassa uudestaan, että miten se tuommoista patikkoa ottaa oikeasti vastaan. Mutta joo. Hyvältä tuntuu. Tämä 100-kiloinen kaveri liikahtaa kyllä ihan hyvin näihin nopeuksiin. Tiedän, nyt en ole koittanut tuollaista maantien nopeutta, että ollaan pysytty tässä aika rauhallisessa vauhdissa, mutta tämmöisen ajoin erittäin hyvin toimiva homma.
loppu suoralla. Harmi, että oli nämä kaikki isommat, että nämä on sulia jo, että ei päässyt sillä lailla koittamaan oikein kunnon vauhtia, ettei hajotunut renkaita. Mutta tuolla metikössä oli ainakin erittäin hyvä. Ja muutenkin niin toi keveys kyllä viehättää. Tässä on tosiaan, oliko tämä nyt 7800 tai jotain sellaista OVH hintana. Ja tosiaan tuo jousitus ja kaikki, niin ne on pakasta vedettynä, niin ainakin nyt tuossa ajoin, niin tuntui ihan hyvältä, että ei ollut mitenkään liian pehmeä. Nyt jos vertaa siihen Hondaan, niin siinä on vissiin aika löysät ne jouset alussa. Se on Brembon jarrut ja tosiaan ilmajäähdytteinen ja mitä muuta. Paasari on tuolla tosiaan ja ryyppy ja muut on tossa noin. Ja tämä oli tämmönen aika simppeli pyörä, ei mitään ihmeellistä, vaan huolettomia kilometrejä pitäisi tarjota. Oliko 3000 kilometriä tuo öljynvaihto väli, niin näitäkin täällä pohjoisessa oli toi Putaan pyörähuolto. Sieltä voi käydä hakemassa tämmösen pyörä itsellensä, jos tarvii. Ja tosiaan AJP:tä muutakin myy. On muuten hyvät hanskat tämmöset. Adventure Specsin hanskat, niin erittäin hyvät. Eikä mitään koko talven näillä ohkaisilla hanskoilla. Ei me tuuli läpi ja toimii noin navigaattorit tosi hyvin.